Okei, ei muuta kuin tuuletuksia ja puteleiden avaamisia ja pojat lähti jo vähän sivumalle niin kuin metsiin ja sitten vähän ruistutuksia ja pidetään hauskaa ja oikein kunnolla vaan ja tuuletelkaa nyt oikein reippaasti, niin tämä nyt menee vähän joka suuntaan niistä kuvista. Aivan mahtavaa, ja menkää vierekkäin vielä ja otetaan kuvia. No ja annetaan vielä oikein kunnon aplodit kaikille palkinnoille.